No se on jäntti tässä taas, moro. Hei, jos sulla on traileri tämmönen, missä on vähän vaneri huonona, niin kato tämä video, me fiksataan tässä tämmönen trailerikunto. Näitähän saa tosi edullisesti näitä, joissa on vähän hapoilla tää levy, niin kannattaa tämmönen hommata ja vaihdetaan vaan tähän tää levy, niin saadaan hyvää traileri moneksi vuodeksi taas eteenpäin. Se on jäntti! Joo, tosiaan, on aika pehmeä. Tästä tippu meillä tippu auto läpi. Niin katsotaanpa minkälainen homma on vaihtaa tähän tämä levy. Niin, nyt otetaan vaneeri tuohon kyytiin ja tosiaan tässä videossa meillä on sponsorina Puukurre Oy, löytyy Juankoskelta. Että jos tässä Savon alueella mökkiremonttia ja muuta on teillä, niin sieltä löytyy Tikkurilla maalit ja tuota, kestopuuta kaikkiin terassisysteemeihin ja muuhun. Että puuta ja kaikkea, paljon muuta löytyy kyllä Puukurrelta. Että käyttäkäänhän Puukurre tuota palveluja ja kiitos Puukurre Tuomolle ja Teemulle, että olette mukana tässä meidän kärriprojektissa. Tosiaan pistettiin tämmöisestä kiskosta. Olisiko tuo Hiltin kiskon? Pistettiin tuommoiset vahvikkeet auton renkaiden kohdalle, niin kestää sitten taas seuraavat 20 vuotta. Ja se jonkun verran tukkelissa. Mutta nythän meillä tulee pikkusen paksumpi tuo levykin. Uusi vaneeri, niin se on ihan vähän paksumpi. Paksumpi tuota kuin se vaki. Kestää senkin puolesta kauan. Ei tullut kuvattua, mutta mä porasin tuota alhaalta poranterälle ja läpi itse ja pistettiin jo uudet pultit sinne. Naputellaanpas noita vähän moskalla tuon. No niin, uudet pultit ja muterit. Oon hitsailemassa tässä taas kerran Pajeroa. Mutta nyt tämä on valmis tosiaan tämä kärri. Ja Make toi minulle nuo
lainavanteet. Tai siis minun vanteet ne on, mutta ne oli lainassa. 13 kiinnityspistettä tuli puolelleen tässä ja tänne sisäpuolelle ja sitten on ulkopuolella vielä yli 30 kiinnityspistettä. Sitten vielä tuohon takaa rautaankin voi kiinnittää. Että tuli hyvä. Että jos tulee nettikonnessa tai jossain muussa vasta vähän huonokuntoisella levyllä oleva kärri, niin suosittele ottamaan. Ei ole kuitenkaan ihan mahdoton homma, varmaan kahden päivän homma, jos teet täydet päivät, niin saatte siitä taas 15 vuotta uutta kärriä. Joo, porukka aina välillä naureskelee näistä autoista, kun jotkut korjaa niitä tällä lailla. No tämäkin on aika, kyllä mä oon hyvällä lämmöllä, mitä tästä nyt saa tästä minun naurettavasta kempistä irti, niin sillä täydellä lämmöllä on hitsannut ja yrittänyt tässä kiireessä mahdollisimman hyvin, mutta monet aina vitsailee sitä ja naureskelee, että miksi jotkut korjaa tällä tavalla näin hätäisesti näitä asioita. Niin tässä kun perheellisellä miehellä olisi vähän muutakin tekemistä, esimerkiksi laittaa pakettiautoon vaihelaatikko takaisin paikalleen, kun kytkiremontti on kesken. Niin tässä kun kiireessä näitä tolskaa, niin tulee tehtyä sitten välillä vähän nopeammin näitä. Tossakin on reikä, mikä pitää vielä hitsata. Ja mä voisin tähän väliin kohta laittaa yhden TikTok-videon, missä näette, että minkälaisessa käytössä tämä meillä on. Piti sitä vähän hitsaan. On tää meidän Pajero aika kovalla käytölläkin sille, että jos katsoo näitä videon pätkiä, niin nytkin mennään meidän koiran kanssa täällä käymään kattoo meidän metästyshuudeja vähän. Kyllähän sitä kun tämmösiä teitä pitkin ajelee, niin kyllä nää on aika kovalla käytöllä tämmöset vajaa miljoona ajetut maasturit on. Mutta eiköhän tällä taas muutama kuukausi jatketa. On niin viime reissulla katkesi tuo tankin kannakekki, niin sekin on patentilla. Minä tajan senkin vielä fiksata tässä kuntoon vähän paremmin. Mutta on se vaan silti kiva auto. Töissä vähän nauravat minulle tänne, kun 5 minuuttia ennen kotiin lähtöä, niin ryömin puikkokoneen kanssa auto alle ja aloin hitsaamaan tankoa paremmin kiinni. Mutta jokainen tyylille. Korjattu tuokin reikä tuolta. Ja pakoputki ei ole enää reikänauhalla, vaan se on nyt lujemmin kiinni tuolla. Se piti mennä laitettu. Kiitos kun katsoit tämän videon ja muistahan tilata kanava ja tykätä videosta ja kommentoida. Palataanpa seuraavassa videossa taas asiaan. Bruu!